tervetuloa Vuolenkoskelle huutokauppaan. Onko se Iitin tiltu paikalla? Käsi ylös, jos se on. Siellä on Iitin tiltu. Kyllä hän on paikalla, joo. Minä toimin tilaisuuden meklarina, minun nimeni Palsanmäki. Takas vaimoni Heli toimii rahasti ja kirjityrinä tuolla valkoisessa teltassa. Huutokauppa on mukava nähdä, että ihmisiä on liikenteessä, vaikka tämä vesisade aina vähän tympäsee meitä kaikkia. Kumaripannu ja tarjouksia. 5, 20. 20 ensimmäinen, 25. 25 ensimmäinen. 25 toinen. Ja 25 €, 30. 30 ensimmäinen, 30 toinen. Ja 30 € ensimmäinen, 35. 35 ensimmäinen, 35 toinen. Ja 35 € ensimmäinen toinen ja kolmas kerta. 35. Tuut ylös tänne minun kanssa. Siellä on pöytä ja tuoli sulle tuolla. Tervetuloa, rakkaani rakoperse. No niin. Ja tuota, valakoneen katto, lamppu, kristalli, prismoilla ja hinta. Kenellä vitonen lähtö? 5 maitolaitorilla tarjottu. 5 € ensimmäinen, 5 € toinen, ratakka tahti vaan. 5 ensimmäinen, 5 toinen. Ja 10 € ensimmäinen, 10 € toinen. Ja 10 € kolmas kerta. 10. Ja kattolamppu, Tiffany-tyylinen. Tiffany-tyylinen katto. Enpähän mä tota lappua. Lappua tartti kroikottaa käsissä. Mä pistän käin tuonne taskuun. Biljardi pelit alkaa nyt. Tiffany-tyylinen katto, valaisin ja hinta. Kelle vitonen lähtö? No mikä vika tuossa on? 5 kiitoksia. 5 € ensimmäinen kattolampua myydään. 5 € ensimmäinen, 5 € toinen. Ja 5 € kolmas kerta. 5. Kiljupullo iso. Tuo kun tekee syksyksi täyteen lientä, niin kyllä menee rattosasti aika. Eli AIV-pullo ja hinta. 5 kiitoksia. Mennään 5 € nousulla ylöspäin. 10 kiitoksia. 10 € ensimmäinen, 10 € toinen. 15 ensimmäinen, 15 toinen. 20 ensimmäinen, 20 toinen. 25, 30. 30 ensimmäinen, 30 toinen. 35, 40. 40 ensimmäinen, 40 toinen. Ja 40, 45. 50. 50 ensimmäinen, 50 toinen. Ja 50 kolmas kerta. Pyydän minut maistamaan sitä kiljua sitten, kun tietysti pyydän maistamaan minut sitten. Pöytä! Lasikantinen pöytä ja kahtokoa, hyvänen aikani, ei ole vielä napaa nännien välissä. Kyllä on polttimot pystyssä. 20 kuulemma. Painaa kuulemma aika paljon, että ei viiti kovin kauan roikottaa enää. 25, niinkö? 25 € tarjottu upea naisfiguuripöytä. 30. 35. 40. 45. 50. 55. Ja 200 € ensimmäinen toinen ja kolmas kerta. 200. Niin vaikka tyttöomistaja. Apa-leimalla pesukannu, tornileima, 3A tornileimalla, arabian pesukannu ja hinta. 10 € kuulosti, 15, 20, 25, 25 ensimmäinen, 25 toinen, 30 ensimmäinen, 35, 40 eturivi, 45, 45 teltassa, 45 ensimmäinen, 45 toinen ja 45 €. Kaunas kertaa, näin. 4-5, valkoinen teltta. Ja 5 €, 10. 10 € ensimmäinen, 10 € toinen. 125 Yamaha, moottoripyörä, musta. Onko rekisterissä? On. Ajokuntoinen täysin kunnossa, rekisterissä, musta, moottoripyörä. 125 Yamaha ja hinta. 5 € tarjottu. 100 €. 100 € ensimmäinen,
110. 110. 120. 130. 130 ensimmäinen. 130 toinen. 140. 150. 150 ensimmäinen. 150 toinen. 160. 170. 170 eka, 170 toinen. Ja 170 euroa. Miten se tuntuu niin halavalle hinnalle? Anna palaa nyt jo. 180. 190. 200. 200 euroa ensimmäinen. Jammu on myös 25. 200 euroa rekisterissä. 200 euroa ensimmäinen, 200 euroa toinen, 20. 20 ensimmäinen, 20 toinen. Ja 210 euroa. 220. 230. 230 ensimmäinen, 230 toinen. Ja 240. 250. 250 ensimmäinen, 250 toinen. Ja 250, 60. 260 ensimmäinen, 260 toinen. Ja 260, ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, nyt, 260. Antiikki lastenrattaat, onpa hieno. Antiikki, mutta se puuttuu se työntökahva. On tuossa reijät, kato. Antiikin lasten rattaat ja tarjouksia. 5, 10, 15, 20, 20 ensimmäinen, 25, 25 ensimmäinen, 25 toinen, 30 ensimmäinen, 30 toinen, 35, 35 ensimmäinen, 35 toinen ja 35 euroa. Kaunas kerta. Punaisen talon terassilla 3-5. Iso mahtava mankeli ja tarjouksia. 5-1. Iso mahtava mankeli ja tarjouksia. Iso upea mankeli ja hinta. Kellä vitonen lähtöön mankelista? Mahtava iso mankeli, kellä vitonen lähtö. 5 ensimmäinen, toinen ja kolmas kenttä. 5 tie toisella puolella. Antiikkinen pesukone tuossa maassa, upea ja hieno. Siinä on myös kirjopesuohjelma. Kato sitä. Tuolla kun rupeat pesemään nauha-alkkareita, niin kyllä kelepaisi. Pesukone, antiikkia, hinta. 5, kiitoksia. 5 euroa ensimmäinen, 5 euroa toinen, 10. 10 euroa ensimmäinen, 10 euroa toinen. 15 ensimmäinen, 15, 20. 20 ensimmäinen, 20 toinen. 25, 30. 30 ensimmäinen, 30 toinen. Ja 30, 35, 40. 40 ensimmäinen, 40 toinen, sitä myydään. Ja 40, kolmas kerta. Eturivi, 40. Pesukomuutti, patakaappi, talonpoikais, antiikkia ja hinta. Paljonko? 30 euroa tarjottu syvällä naisen rinta äänellä. 35, 40. Patakaappia myyvää. 4-5. 4-5 ensimmäinen. 50. 50 ensimmäinen, 50 toinen. Ja 50 euroa. Kolmas kerta. Nyt. Päivää, keisari! Päivää, päivää. Ja sitten kun on pääministeri paikalla, niin raikovat aplodit kaikilta nyt! Tapana huutaa, ja nyt kun ollaan huutokaupassa, niin on lupa huutaa vielä enemmän. Toivotetaanpas nyt keisari ja
Suomen pääministeri, herra pääministeri, tervetulleeksi. Eli huudetaan yhteen ääneen. Tervetuloa, herra pääministeri! Tervetuloa, herra pääministeri! On keisari ja pääministeri ja Suomen kovin kylähullu paikka. Pääministerinä vielä semmoinen saisinkin, että miltä tuntuu pyöräillä meidän talkoon pyörätietä myöden tuolta, kun tulitte tuolta jalasta päin. Oli kyllä hieno pätkä talkoilla tehty ja kuulisin tuossa matkan varrella, että 3 kilometriä on talkoilla tehty pyörätietä ja hyvin oli tasainen ja hyvin tehty tie. Sä varmaan myytty mut puoleksi päiväksi orjaksi. Kato, no, mitä sä saat sitten. Mielellään, joo. No niin, sen verran sitten siihen, että tämmönen taskulamppu on nytten myynnissä, jonka huudattaa Aki Palsamäki ja Juha Sipilä. Tää on ainoa kappale enää, mitä on. Ostin näitä 10 vuotta sitten Heinolan kympistä. 20 kappaletta, 50-luvun lamppuja uusia, ja annoin tämmösen Juha Sipilälle Heinolan torille noin 4 vuotta sitten. Toisella puolella lukee hymyn takana hyvät ihmiset, toisella puolella valon takana valoisat luonteet. Ja siitähän se Juhan nousu rupesi lähtemään. Mutta näin, nyt huutokauppakeisari ja Suomen pääministeri saa näyttää parastaan, paljonko ne tällä lampulla saa. Ja tää on ainoa kappale enää, mitä on jäljellä. Ja tämän lampun tuotto menee Vuolenkosken liikuntahallin rahoittamiseen, joka on myös koulun liikuntatila, johon on opetusministeri 370,000 valtion rahaa luvannut, ja tuskin Sipiläkään panee hanttiin. Ei pane hanttiin, eli me saadaan se halli, mutta tällä lampulla laitetaan lisää loistoa. Huudattakaa tämä lamppu, ja sen jälkeen tulee nuo sukset vielä perään. Elikkä kuulitte, mikä tuote on myytävänä. Ole hyvä, voit sitä vähän esitellä tuonne kansalle. Ja taskulampulle, kertokaapa hinta, olkaa hyvä. 5 euroa tarjottu. Hyvä lamppu, olen testannut 5 vuotta, pelannut tosi hyvin. 20. 50. 100 euroa. 100 euroa taskulampua myydään. 100 euroa ensimmäinen, 100 euroa toinen. Mitenkäs herra pääministeri, se minun linnan kutsuja? Postikortti, niin onko se jo postikortti? Kuule, mitenkään vaikuttaa se siihen asiaan? Se on se toinen kaveri, joka jakaa niitä kutsuja, mutta mä voin viedä kyllä terveisiä. Kun Helikin tekisi mie sinne linnan kutsuja. Aika kovasti, niin kyllä minäkin sinne voisin tulla vähän jammailemaan. Että jos mitenkään voisitte vaikuttaa tähän asiaan. Viedään terveiset. Kiitos. Samalla kun hinta nousee. Kiitos. 100 euroa tarjottu. Jos vielä hinta nousee pikkusen, niin näette Heli ja minun sitten televisiossa linnan juhlissa. Hän on luvannut. 100 euroa tarjottu. 110. Näin minä tiesin, että me päästään juhliin. 110 euroa ensimmäinen. 110 euroa toinen. Ja 110 euroa ensimmäinen, toinen ja 3. kerta. 110 euroa. En ole ennen mennyt taskulampua 110 euroa. Sitten vielä myydään semmoset sukset, jolla presidentti Kekkonen on hiihtänyt, ja Kekkosen taskulamppu. Tää on 40-luvun tää lamppu, ja tää on Kekkonen pitänyt tätä lampua kädessä. Ja tää on Juha Sipilän nimikirjoituksella. Samoin näiden suksien tuotto ja tämän Kekkosen lampun tuotto menee Vuolenkosken liikuntahallin hyväksi. Ja nyt nopea huuto ja kohta tämä pikkusou alkaa olla ohi. Nyt menee oikeasti tämä näiden tuotteiden myyntituotto hyvään tarkoitukseen, niin kuin tiedätte kaikki ystävät rakkaat. Ja taskulamppu ja sukset, sauvat, kertokaa niille hinta. Anteeksi, 100 euroa, kiitoksia. Ja 200 euroa, ensimmäinen, toinen ja 3. kerta, näin, 200 euroa. Hyvä, kiitoksia paljon. Nyt vielä semmoinen juttu, kun meillä on kyläyhdistyksen puheenjohtaja Eero Paronen tässä lavalla paikalla. Eli Vuolenkosken kylän johdossa ovat alle 30-vuotiaat nuoret. Eero Paronen,
kyläyhtymän puheenjohtaja Ville Pisto, Omakylä Oulu Vuolenkosken puheenjohtaja, alle 30 kaveria kaikkia. Jatkuvuus on turvattu ja meillä on ollut tehtynä valmiiksi Matti Uutelan tekemä hieno perekori semmoiseen tarkoitukseen, että kun Sauli Niinistö on saanut kutsun tulla kylään Vuolenkoskelle ja Sipilää olen kuntamarkkinoille kutsunut ja sovittiin niin, että kumpi heistä tulee ennemmin Vuolenkosken kylään vierailemaan, saa Matti Uutelan tekemän hienon pärekorin omaksi. Ja Sipilän vaimo on saanut, Juhalolle antanut tämän vuosi sitten Anjantolon markkinoilla. Vaimolla on kori, mutta nyt on myös pääministeri Juha Sipilällä. Elikkä olepa hyvä. Paljon kiitoksia. Paljon kiitoksia. Ei mitään, kiitoksia pääministerille vierailusta ja kyllä tulee muistamaan myöskin tämän asian hyvin pitkään ja kauan. Tervetuloa turvallista kotimatkaa myös. Kiitos pääministeri, että pääsit paikalle myös yrittäjä Juuso ja Mirka Lehtisen puolesta. Hienoa. Kiitos. Kiitoksia. Muista sitten ne linnanjuhlat. Näin. Aika hienokin tapahtumista pääsee meikäläinenkin näköjään aina tässä matkan varrella hienojen henkilöiden kanssa. Ja sitten on tavaraa vielä myyvättä jonkun verran, että huppa jatkuu normaalilla rutiinilla. Naisten Loksa polkupyörä aivan tätä päivää ja Loksa polkupyörälle hinta. Naisten Loksa tätä päivää 20 tarjottu. 20 ensimmäinen, 20 toinen, 30, 35, 40, 40 ensimmäinen, 45, 50, 55 ensimmäinen, 55 toinen ja 55 €. Kolmas kerta. Yksi. Tyylihuonekalu tuoli ja hinta. 5 € ensimmäinen, 5 € toinen. 10 kaupan tietoisella puolella. 10 ensimmäinen, 10 toinen. Ja 10 €. Kaamas kenttä. 5 toisella puolella 10. Nyt kun kaikki tuossa 10 €. Nyt kun kaikki odottaa kylmissään saunaan pääsyä, niin minähän olin Helin kanssa eilen illalla saunan lauteella. Ja Heli vähän harmitteli, että kun ei oikein ole tullut näillä töillä vielä rahoja, on niin kuin köyhä olo, että tämä on tämmöistä yrittämistä ja ei tule ikään nää rahaa. Niin minä lohutin Heliä, että kyllä meillä on omaisuutta jo kertynyt aika mukavasti ja näytin Helin, että meillä on 2 leijeriä omistuksessa. On. Napapiiriti on kasvanut aika isoksi. Ja sitten meillä on omistuksessa myöskin Suomen suurin omistuksessa. Kiitoksia kaikille, oli Vuolenkoskella mahtava yleisö. Kiitoksia kaikille ja hyvää kerran syksy jatkoa. Kiitoksia. Kiitos.